Päivä. Miten menee? No, tähän asti on mennyt ihan hyvin, päästi. Niin, no joo. Luokan ekana niin pohjat tietty. Melkein käytti sitten jo Salmisen aikaa. Salmisella jäätte 2 sekuntia. Kiitos. Ajatellen, että ei ole huono aika, jos 2 sekuntia hävii Salmiselta. Vasemmalle keskusta 3. Jaha. No. Vasemmalle. Huomattavasti paremmin kuin viime.
kuitenkin laitettu etuviiston merkkilaite. Joo. Niin se asfaltti vaikuttaa mitään, kun tulee tyhjää niin kuin sandaalin maalauteen.